Eli pelin ensimmäinen, Barn Find. Vittu, vanha kunnon eskortti! Ai saatana, nyt on hienoa! Escort RS Turbo, nice! Vittu, tää on hienoa! Tää on hienoa, nyt on hienoa! Woo! I'm out of control! Morjesta porukka, miten menee? Mun nimi on Tenho, tervetuloa kahvikupillisen ääreen sekä katsomaan tätä älyttömän rumaa designia. Viime jaksossa pyytettiin, että jos mä arvostelisin ton designin, mä arvostelin sen näin videolla. Ihan perseestä. Tää auto oli perseestä. Mähän meinas mennä moti siinä kisaillessa ja mä unohdin täysin sen koko barn findingin ja kaikki, mutta... Minusta tuntuu, että otetaan tästä nyt tämä Impreza alle. Ja käydään katsoa se barn find ihan ensimmäisenä. Sekä sitten käydään katsoa se barn find aivan eka ekukekkuna. Sekä sitten kokeillaan vähän vetää noita rallikilpailuja vittu uudestaansa, koska minä en oikein hyväksy tätä, että no exhibition complete. No ne on complete, en mä nyt tiedä tarvitseeko mun sitten niitä enää. Kun ne on kerta complete, niin ne on complete. Ei, se on varmaan vain siitä, että se on vaan ajettu. Mutta nyt on tosiaan barn find. Ensimmäinen juttu, mihinkä lähdetään vetämään, eli se on toi. Turn around when it is safe to do so. Mun ei ole kyllä oikeastaan pakko mennä sitä sitten tällä autolla. Pitäisikö mun ostaa joku mielettömän siisti auto tähän jaksoon? 242 voisi kyllä käydä fiilistelees. Pitäisköhän. Vai pitäisikö käydä Ferrarilla? Vittu, me lähdetään Mustangilla fiilistelemään. Me lähdetään Mussella fiilistelemään tonne barn findille. Yhtäkkiä tuli semmonen, että ei, minä haluan ajaakin Mustangilla. GT Musse. Mutta mihinkäs se on hävinnyt se? Se merkintä, mitä tämä tarkoittaa? Hävisikö jo siinä kohtaa, kun mä vaihdoin autoa, vai mikä tämä homman nimi oli? Käydään katsoa tosiaan, millainen on pelin ensimmäinen barn find. Turn right. 11 kilometriä. Pitkä on matka. Päästellä vakio Mustangilla, mutta ei se mitään haittaa. Tässä kerkeää kahvin juoda samalla ja... Kerkeää nauttimaan elämästä ja kauniista maisemista ja katsoa, kun siellä tulee joku jollain Volkkarin... Mikä tämä nu on? Jollain paskalla vastaan. En muista mallin nimeä. Katokaa, täällä on Peter Forsbergkin ajelemassa. Forsberg 82. No niin, aikuiset ihmiset vain pelaajille. Siitä tultiin vähän kuka sattuu. Meillä kepäin. Mutta jännä, että miksi noi muuttuu näkymättömäksi noi muut pelaajat, että eikö tässä pysty niinku, toisaalta se on helvetin hyvä, ei pysty ryssimään toisen peliä sillä, että ajelee kuinka sattuu täällä ja törmäilee tahallaan se ja näin poispäin, jotta sitten vain kisaillessa pystyy, mutta en mä tiedä, toisaalta se on vähän niinku, se olisi antanut sen oman pienen vivahteensakin tähän touhuun. In 400 meters, turn right. Jos tuon kahvikupin on laittaisi tosta vaikka pois. Ja Mustang on yllättävän miellyttävä ajaa. In 200 meters, turn left. Ainakin näin yhtäkkiä, turn mukavasti röpäjää. Kyy! Siinä kuulkaa palaa uudet nakamurat tiehen. Sai kahvin juotua, niin nyt voi ottaa molemmin käsin ratista kiinni. Nyt voi ryhtyä peestelemme. Annan tosta vähän radioa päälle.
koska täällä on mitään. Bass Arena, eikö sieltä tule aina semmoista ok kuulosta musiikkia? Tästä DNP-tyylistä. Jesus. Ei käy kuinkaan. Okei, antaa mennä. 6 kilometriä matkaa, ei oo enää paha. Mutta sitten se, että mistä se löytyy se Barn Find, niin se on täysin eri asia. Mä en oo vieläkään nimittäin ostanut Treasure-mappia, mikä pitäisi ostaa, koska se on helvetin hyvä Treasure-mappi ostaa siinä mielessä, jos haluaa nimenomaan etsiä kaikki fast travelauskyltit sekä XP-kyltit, niin se auttaa siinä todella hyvin. Mulla on vissiin Horizon 3:sta niinku kaksi XP-kylttiä ottamatta, mutta kaikki fast travelauskyltit mä oon ottanut. Jota moni on kysynytkin, että miksi mulla maksaa fast travelin tasan 0, niin se on sen takia. Mä voin fast travelata ihan mihinkä mä haluan, ja se ei maksa yhtään mitään, koska mä oon kerännyt kaikki fast travelauskyltit. Niistä kylteistä se fast travelauksen hinta aina laskee jo muutamalla satasella. Niitä kylttejä oli mun muistaakseni 50. Ja näin. 3,5 kilometriä matkaa kohteeseen. Noin suurin piirtein kohteeseen. Mehän emme tiedä, missä se siellä on. Mutta toivottavasti se on nyt, kun se on ensimmäinen lato löyty, niin toivottavasti se on selkokielellä jotenkin. Turn sharp left. Mä en kyllä oikein tiedä. Menisikö tosta pellon läpi? Pääskö tästä ilman niin, että tarvitsee kiviä hajottaa? Who wants to go off road? Sinne niin! Vittu ja heti kivimuuri. Okei. Tsiikataan. Oi, kiviä lentelee. Ei se mitään haittaa, koska me ollaan niin sanotusti arealla. Mennään tästä vähän, en mä tätä Mustangia niin kauheasti kunnioita. Jotta. Katokaa, niin se on heti tässä ladossa. Tässä on Barnfinder, pistä vetoa. Tai sitten ei. Mä olin melko varma, että se on siinä. Jaha, se täytyy olla täällä, koska täällä on muitakin. Tai ainakin ne täältä etsii. Niistä yksi tulee täältä takavasemmalta jostain. Se on tuolla. Tuolla on joku nuts. Tämähän antaa hyvän niinku tämmösen tavallaansa mahdollisuuden kaverit näyttää, missä on tota niin... Niin. Konvoi haistan vittu. Ajelen nyt kuule jätkä keskenäs. I'm looking for a barn find, motherfuckers. Meen vittu siitä. Mua ei nyt kiinnosta teidän tekemis... Mikä tossa on? Tossa on joku... Onks tossa kyltti vai? Onks se 1000 XP:n kyltti? No mä ajattelinkin, että on sen kumma, jottei Fortista vetoja... Sen vertaa löydy, että pääsee... Pääsis tota niin... Niin. Tuolla näyttää olevan yksi lato. Voisko se olla mahdollisesti se? Ei, kyllä näissä ladoissa ei ole niin isoja ovia, että näistä mahtuisi auto ulos tai auto sisään. No ei se mitään. Käydään nettiin kauemmin. Kuitenkin se yleensä on niin kuin sillä lailla ainakin kolmosessa se oli, että se oli niin kuin yleensä tien varressa. Aina jonkun tien varressa, että se ei ollut niin kuin missään keskellä, ei vitun mitään. Jotta aina sinne oli kuitenkin jonkinmoinen tie menossa sinne. Edes sitten vaikka joku pieni. Niin eiköhän se nyt täältä jostain löydy. Oi että mäkin haluan tuollaisen fillaritelineen auton katon. Tää musse ei oikein tahdo pysyä luisussa rasassa. Joka ei tietysti yllätä. Ratilla on yllättävän vaikea driftata tässä pelissä. Ää.
Mikäs tie tästä lähtee? Tästä lähtee joku polku. Mutta mihin tää polku sitten johtaa? Mä uskon, että mä lähden tästä menemään vielä tonne ylöspäin. En tiedä. Kai tää on joku kävelypolku vai ja meikäläinen täällä vetää mustangilla tänne mäen päälle. Mä kieltä, että nuo kaverit näyttää heti suosiolla tuosta suoraan, että missä se on se mesta, jotta kun se näytti olevan toverit siinä niinku sillai ikään kuin vahtaamassa, niin mä ajattelin, että vittu, tossa se nyt on, mutta ei sitä sitten ollutkaan se. No niin, tietysti. Aha! Tässä paskassahan ei sitten piisannutkaan pot. Anna mennä nyt vaan! Saatana ei! Ei. Katsotaanpas nyt tätä mäen päältä, ehkä voitais nähdä tsekällä, että missä täällä on latoja. Mutta kun mä en tiedä yhtään minkä näköistäkään latoa mä etin. Mä haluan tonne päälle. Anna mennä. Kyllä sä pystyt siihen. Hyvä musse, näin! Mut ei täällä mitään latoja ole. Mistäs me nyt löydettäis semmonen lato? Tuossa mä kävin, missä noi toverit on. Siellä ei ollut mun mielestä mitään, eikö se oli just se... Justiin se lato, johon ei ollut yhtään mitään. Yllättävän vaikea löytää nyt sitten täältä joku barn findi. Vaikka tää alue ei todellakaan oo mikään iso. Katokaa, pian se on 900 pointsia kun löytyy. Niin. No täällä ainakin on tämmösiä niinku autotallin näköisiä. Mutta ei. Mä ajattelin, tuossa on sen verran isommat ovet, jotta noista vois hyvällä tsäkällä löytyäkin. Mistä perkeleestä mä nyt löydän semmosen ladon? Nuo tuolla höpäji nuo kaksi, että nice car. Jotta mä menen nyt sinne vielä sitten katsomaan. Mutta mä oon tossa nyt ollut toi. Mä oon tässä nyt ollut tällä ladolla ja tällä ladolla ei vaan yksinkertaisesti ei löytynyt. Ei. Mikäs tästä lähtee joku tie? Johtaisiko tämä mahdollisesti johon kohteeseen? Vittu voi olla yhden ladolöydön löytäminen näin vaikeeta. Heti niinku tulee semmonen, että vittu mä astan Treasure-mapin nyt. Meni on järki. Kiva kuvata video, kun se kestää se... Säätänä! Praise now! Vittu jaksa ettiä! Okei, praise successful! 2,69 € makso mäpi ja katokaa! Nyt mä melkein tiedän, missä se barn find on. Se on tuossa! Turn around when it is safe to do so. Sinnehän onkin näköiset matkaa ihan. Elikkä oliko se tuolla jossain vuoren päällä? Nyt näkyy kaikki mahdollinen kartassa, mitä vain voi olla. Elikkä oliko se jumaliste oikeestikin tuolla vuoren päällä? Oi, musse jäi vähän tuohon mahasta kiinni. On toi, täytyy sanoa, että toi on niinku... On vittu, täällä on hirviä kaikkia, saatana! No niin! Rakequitter. Rakequitteri on siellä kans etsimässä kyseistä barn findia ja... No niin, mennäs tästä näin ja käydään nyt hakemassa sitten. Mutta niinku täytyy sanoa, että aika vaikee löytää, koska eihän se alue ollut tässä lähelläkään, mitä se näytti. Jumalauta. Joo, minä oon ostanut nyt tommosen, mikä se on. Noni, nyt älä...
älä sudin vaan, mennään sillä ihan rauhallisesti. Tänne on vaikea päästä. Mä oikein tiedä, meneekö tänne mitään tietäkään. Elikkä kyllä se oli täällä perkeleen vuoren päällä, vaikka mä ajattelin, että se ei nyt täällä ainakaan ole. Tänne on niinku silikka mahdottomuus yleensäkin päästä edes. Niin kyllä se vain on. Onks täällä joku dronella tutkimassa, että missä se on? Ei, kun toi on joku torni vaan. Okei. Mä ajattelin, että toi on drone, jotta joku on täällä dronella tsiikailemassa, että missä on the destination. Niin. Menikö tänne oikeesti muka tie? Eihän tämmöstä voi löytää täältä koskaan kukaan. Ilman ohjeita. Elikkä se pitäisi olla tässä nyt. Okei, täällä on tällainen mieletön kaarihalli. Elikkä pelin ensimmäinen barn find. Vittu, vanha kunnon eskortti! Oi saatana, nyt on hieno. SKRS Turbo. Nice. Vittu, tää on hieno. Nyt on hieno. Woo. Tää oli nyt kyllä. Tää teki nyt meikäläisen päivän kyllä niinku ihan täysin. Toi oli ihan vitun puonua. Qualified for winter, kiitos. Okei, eli festival siteille vaan lähdetään. Turn around when it's safe to do so. Kuulostaa aivan meikäläisen ensimmäiseltä navigaattorilta. Vittu, joka paikassa vaan pitää tehdä U-käännöksiä. Tee U-käännös kun mahdollista. Muistaa sen ikuisestikin sen. Se oli Nokian 6600-mallin puhelimeen sai ostettua semmoisen TomTomin GPS-palikan sekä sitten muistikorttisoftaa. Se maksoi yhteensä ihan järkyttävästi. Se oli varmaan 500, mutta mä halusin sen, koska se toimi kätevästi mukana ja näin poispäin. Niin se oli justiin se TomTomi, oli justiin tommonen. Tee U-käännös, jos mahdollista. Junakin olisi vissiin tullut. No niin, päästäisikö tätä koska tielle? Mä oon nyt niin kylläntynyt ajelemaan täällä perunapelloilla. No niin, vaikka ehkä Mustangin tonne perunapellolle sopiikin ihan hyvin. Meitsin rekisterikilpien ottanut ja lähtenyt matkaan. Saakeli! Mikä tässä on, että joka mutkassa jokainen auto meinaa lähteä aina tollaiseen tympeeseen luisuun? Pitääkö tänne ruveta vaihtamaan pelkät takarenkaat näihin autoihin, saatana? Pitääkö ottaa takarenkaista ilma pois, että nää pysyy nää takapäät vittu tiessä? Ui, kyllä se sieltä tulee. Paskaa musaa. Block party. Täällä on, se on hyvä, että Briteissä on tismalleen samat radiokanavat, mitä oli Australiassa. No tietysti onhan nyt niin Australia niinku brittien vallan alla ollut, mutta siltikin. Siksi tämähän on periaatteessa tämä Australia, niin sehän luetaan vähän niin kuin euromaa-alueeksi, jotta siellähän niin kuin esimerkiksi kaikki laitteet, konsolit ynnä muut niin toimii niin kuin PAL-verkossa, eli 50-hertzisessä verkossa, kun Jenkkilässä taas niin ne toimii 60-hertzisessä verkossa, ja se on NTSC, ja sitten on Japsi, mikä toimii kans 60-hertzisessä verkossa. Mutta tää on tosiaan ihmeellinen tää Australia, että kun Australia on periaatteessa sillä Japanin ja Yhdysvaltojen välissä, tai ei se nyt todellisuudessa välissä ole, mutta jos katsoo näin niin pystysuoraa viivaa, niin silloin se vähän niin kuin näyttäisi olevan välissä, niin. Se on semmonen erikoinen juttu. 216. 65 kilometriä lisää. Ei oo salmarikappale lujempaa päässy. Noni. Vedetään täysiä nyt vaan, nyt täysiä. Mason Ryyneperi siellä päästeli kuka sattuu. 2 kilometriä olisi horizon arealle ja sitten alkaakin pojat talavi. Huu! Päästään luisuttelemaan. Näillä samoilla autoilla, jonka kanssa on muutenkin ongelmaa. Tuo takapään kanssa, niin sitten on varmaan vielä enemmän.
Mutta talveen sopii hyvin 242 luisupulukka. Vittu, kun olisi 740 farmari, niin se olisi aivan kruunua. Se olisi kyllä niin, niin buenua kuin vain olleen avoin. Okei. 400 meters, turn right. 400 meters, turn right. Oho, ehkä oli vähän turhan tiukka vaihde toi kakkonen lämätä tossa tiskiin, mutta laitoonpa nyt kuitenkin. Transport to the next seasons. No problem, qualify for winter. No niin. Hey Tony, welcome to the winter season. I'm putting together our winter showcase. If you can think of a driver with a little bit of experience, a lot of influence, and a train to catch, be sure to let me know, yeah? Okei. 45 tonnia showcase-eventtiin pitäisi saada. No niin, se on kuulkaa homman nimi semmonen, että missä se festival site on? Nyt kuulkaa, me mennään kauppaan ja ostetaan tänne sopiva auto. Talveen sopiva auto. 242 turbo. Takavetoneen. Minä en halua näistä mitään liveryä, koska nää on törkeetää. Drift zombia, ihan kauheita. Mä valitsen mieluummin täältä värin. Toi sininen on aina yhtä kurko, se on vain tyylikäs. Sille ei voi mitään. 45 tonnia! Jeesus, kun kallis! 45 tonnia, 242 turbo IC Volvo, aivan jumalattoman hintainen. Onneksi siinä lukee maskissa turbo, ettei lue lambda. Tuossa on, vittu, ne oli kovia. No niin, upgrades and toning. Custom upgrade, krek. Vakiomoottori vain lyödään heti saman tien tappiin. Me ollaan kokeneita Volvo-kuskia, niin se voidaan tehdä sillä lailla. Koska onhan tää nyt, tämähän on niinku asennetta oikeasti päästään Volvolla talvella. Takavetosella Volvolla. Ei ruveta vaihtelemaan mitään ihmeellisyyksiä. Ihmeellisyyksiä, mitään vetosuuksia ynnä muuta, vaan takavetosella päästetään. Tehdäänkö sleeperi vai tehdäänkö tuning? Mahdollisimman isot vanteet, niin sieltä taas joku pahoittaa mieleensä. Aivan tontti. Ei! Driftstree. No en mä tiedä. En mä tiedä, tarvitseeko kyllä ihan driftiä. Ei. Race springi piisaa. Mä uskon, että tää on aika liukas ilman driftivarusteitakin. Okei. Pannaan ensimmäisen kerran roll gatesi tähän autoon. Tai ensimmäisen autoon roll gatesi tässä nelosessa. Mä nyt oikein kolmosessakaan tykännyt käyttää roll gatesia. Roll gatesi on mun mielestä vähän semmonen, no se on enemmän rallimeininkiä mulle. No niin, sitten pilataan kaikkien päivä. Snow tire compoundit. Sitten valitaan täältä joku vähän stydimmät vanteet. Semmoset joku hyvin volvomaiset. Oi, noi on aika hienot. Noi on tommoset volvomaiset vanteet. Joo, noi otetaan tosta. Ja ai. Ei, 17 saa piisata. 17 saa todellakin piisata. Isompia tähän ei voi laittaa. Mitä front track wide? Ai siis tässä pystyy oikeesti säätään. Oh yeah. Säädetään tohon, okei? Okay. Sitten pannaan taakse. En tiedä mitä ominaisuutta tämä ajaa. En tiedä tosiaan mitä toi nyt sitten. Ei saatana. No niin. Haluan nimenomaan ilman mitään törkeitä takasiipiä. Roiskeläpät on pakko olla. Ja konepelli. Ai se tekee tonne katolle tommosen. En mä laita sinne semmoista ollenkaan. No niin, eli 73 450, tästäkin tuli todella kallis auto. Auto maksoi 45 tonnia ja sitten siihen vielä tommoset 70 lisävarusteet, niin. Mutta nyt meillä on talvirenkaat.
vitsi. Aivan mieletöntä, aivan mieletöntä. Nyt sitten katsotaankin seuraavaksi, mitä me ajettais. Täällä olisi tämmönen Stunt Driver. Mutta eikös mä ajanut sen? Mielestäni mä sen ajoin, mutta ei se... No täällä olisi tämmönen Exhibition, mennään tonne. Turn around when it is safe to do so. Turn sharp left. Oi, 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 oi. Oi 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 turpo. Radio pois. Että toi soundi toi turpon hukkaportin. Mikäs tos oli? Onks se joku kisa? En tiedä. Ehkä täytyy sanoa, että vähän saisi olla soundit ehkä kovemmat. Mä en uskalla ajaa lujempaa, kun täällä on talvia kaikkea. Mun mielestä niinku 140 melkein lasis, niin mun mielestä sekin on vähän liikaa talvelle. Tämmösiä kuitenkin huonoja brittiläisiä teitä, ja sitten kun ajetaan väärällä puolella tietä, niin ei niinku oikein ei ole välttämättä katsokaa hallinnassa tää homma ollenkaan. Oli pakko kokeilla ja saman tien mettää. Voi vittu. Mitenkäs tässä näin kävi? Älä syt tuu sieltä. Vittu kun täällä on tätä liikennettä niin paljon, että täällä on vaikea niinku... lähtiä yhtä... Onpas yllättävän liukas peli. Ei se mitään haittaa. In 400 meters, turn right. Tämä on justiin se ongelma tässä, niin kuin mä sanoinkin, että tämä driftaaminen tällä ratilla on näin vaikeeta. Se ei reagoi, tämä ratti ei reagoi mitenkään siihen, miten tämä auto menee. Joka tekee tästä niinku semmosen... Tää on vähän semmonen... Tää ei niinku tunnu miltään. Vihaan tällä ratilla driftaamista, kun sitten taas vaihtoehtoisesti jos ottaa ohjaimen. Pannaan sut toi tohon. Täällä pystyy huomattavasti paremmin heti driftaamaan. Tää on niinku... Tässä on niinku ihan vissi ero. Turn left. Tätä mä niinku oon yrittänyt teille selittää, minkä moista tuolla ratilla ajaminen on. Ohjaimella tää on ihan näin, että jopa tarvitsee jo vetää käsijarrusta. Koska tää pysyy tiessä kiinni. Näin. Ratilla tämä on niinku ihan mielettömän vaikeaa. Näin. Pääsee vaikka koko saatanan matkan tonne 1,3 kilometriin pelkästään sen luistain. Välillä pitää vielä tosiaan lyödä lisää käsijarrua, että se tota niin... Niin. Luistaisi enemmän ja enemmän. Ja se on ihan sama, millä vaihteella menee, niin se menee näin hienosti. Puolelta toiselle. 140 vaan vauhtia. Isompaa vaihdetta. Näin. You have arrived at your destination. Tämän takia tää on vitusta. Tämän takia mä en tykkää pelata tätä peliä ratilla, koska tää on just tällaista. Tää on oikeestikin juurikin tällaista, että ohjaimella tää peli on huomattavasti enemmän paremmin pelattava peli kuin mitä tää on ratilla. Vaikka hyvä peli tää on, mukava peli tää on pelata ratillakin, mutta tämän asian takia tää on hanurista, koska tää ratti on vain tämmönen jäykkä paska. Ja
miten sä saat sen toimimaan, koska sulla ei ole asetusta siihen, että sen saisi saatana toimimaan kunnolla. No niin, sitten lähdetään. Oho. Akkosta kolmosta silmään ja ensimmäinen kunnon talvikisa. Koska tää on sitten tämmöstä, niinku kaasun tää menee kaasun pumppaamiseksi. Koska tää pyörähtää niin vitun aggressiivisen nopeasti ympäri. No ne. Ja sitten pikkusen liika terävä käännös, niin tää pyörähtää silläkin niin paljon ympäri, jotta, tai lähtee, se lähtee semmoiseen luisuun, että sitä ei tahdo saada sitä enää pois. Tämä on niinku se ongelma, minkä takia tää peli on oikeestikin niinku todella tympee ratilla. Mutta hitto, tää talvi onkin muuten, tää on hieno ja tää on hauska. Tää on mun mielestä aivan supersiisti ominaisuus. Kolmoisen en tosiaan koskaan päässyt Blizzard Mountainille, kuin koskaan ostanut sitä lisäosaa. Meni ja haaskasin rahani Hot Wheelsiin, joka oli ihan törkeetä skeidaa. Mut sitten taas nyt yhtäkkiä tää niinku tuntuukin, että tää on ihan ok. Mutta äsken tuolla, kun yritin tuolla tiellä driftata niin, ja luisuttaa, niin se ei ollut ok, mutta nyt yhtäkkiä tää tuntuu, että tää on ihan jees. Ja sitten justiin niinku kaikista vaikeimpia kohtia on kaikki hyppyjen alastulot. Ne on oikeestikin todella hankalia, koska ei tiedä yhtään mitä tapahtuu. Oi oi saatana. Sori kaveri. Älä tuu sieltä nyt. No niin, kolmosta silmää menoksi. 50% mennyt kisasta ja mustikka siinä eskortilla yrittää. Älä Volvo teille perkelehille näyttää. Jos Volvo ei pysy siinä kaistalla, minä pitää ajaa. Nitropottu. Tämä oli minulle uusi nimi, mutta potut pottuina. No niin, ja sieltä. Kyllä se sen otti. Kyllä se otti sen. Otti se. Huhu. Niin kuin nyt ei ihan pysäyttämätön luisu. Ei voi mitään. Todella ärsyttävää. Todella vitun ärsyttävää. Restart event. No niin, start. Kokeillaan vielä toisen kerran. Mutta on tää hauska tää Volvo. Tää on niin hauska. Tää on vain yksinkertaisesti. Ei sille ei vaan mahda mitään. Tää on vaan ihan loistava vekotin. Mut tämä nyt on sentäs tää Volvo edes vähän semmonen, että tän pystyy edes jotenkuten hallittamaan. Kun tässä ei ole se joku tyyliin 300 kilowattia tehoa. Mut sitten kun ruvetaan puhumaan oikeesti semmoista autoista, missä rupeaa olemaan yli 1000 hevosvoimaa, niin siinä ei ole niinku... Siinä ei ole mitään... Se ei ole millään lailla enää hallittavissa. Katokaa! Tää ei... Vittu! Mitä paskaa! Ja mä lupaan, että mä voitan tällä saatanan ohjaimella tän ihan ilman yhtään mitään. Mä en vedä kertaakaan mettää. Rattiin ei saa vaan koskea, koska sekin on päällä omasta mielestänsä. Ja mulla ei ole nyt kytkintä käytössä ollenkaan. Koska minä en tiedä, missä tässä on kytkin tässä. Mä tein suora kytkentöjä. Niin tää on välillä toi moottori kyllä vähän niinku meinaa kuolla, kun se vaihdat tätä isommalle tai pienemmälle vaihteen tätä ohjaimesta, niin se meinaa välillä niinku ihan kuoleen tuo, mutta... Oho.
tulee jo painettua vahingossa kaksi kertaa, että se pudottaa mahdollisimman pienelle ton vaihteen, koska... Okei. Mutta Volvolla on siisti fiilis tällä, ei sitä ei pääse mihinkään. Tää on vaan niin vitun siisti. Näin. Kyllä. No ne, siitä ne. Oh, mustilla tällä eskortti. Oliko se ykköskoppainen raato? Tällä tulee jo vähän niinku pisteitäkin, Ultimate Clean Racea ja ynnä muuta. Näin, ei tunnu missään. Helppo päästä. 50% päästetty ja mä oon niin paljon johdossa noita, että... siinä oli ensimmäinen kohta, missä mä munasin. Kyllä. Uulala! Seinä! Ei se haittaa. Noni, isompaa vaihdetta vaan. Tämä oli itse asiassa aika pitkä kilpailu. Tämä oli niinku todella pitkä kilpailu. Näin. Lennosta vaihdetaan rattihin. Mä oon sen verran päässyt niitä nyt edelleen, että mä uskallan ehkä vetää nyt sitten ratilla tämän lopun. Näin. Siis ihan jäätävää paskaa. Ihan niinku oikeesti ihan jäätävää paskaa, kun se on saman tien ympäri. Vittu kun näihin peleihin ei voida tehdä kunnollista rattitukia. Jos mä menen tällä tästä, niin ei oo mitään ongelmaa. Noin. On niinku niin piece of cake. Okei, sieltä 91%. Niinku varmasti ne kaikki muutkin autot, golfit ja ynnä muut, niin ne ei tee semmoista ihmeellistä perän irrottamista tällä ohjaimella. Ei varmasti tee, mutta heti kun se on ratissa, niin se tekee sen. Winner! Mutta joka tapauksessa Tenho kiittää, kiitos, että olitte jälleen kerran mukana tsiikaamassa mun rakettamista tätä vitun rattia kohtaan. Muistakaa tilata kanava, lisää Forzaa tulee ihan helvetin paljon. Ei vielä, toivotaanpa saada kun spini tähän loppuun. Rear Lambo Huraga. Ei taiduttu saada spinniä. New road racing events have been added to your schedule. Herra Jumala, kun tulee karttaan really tavaraa. Good luck. Oikein katsoja karttaa, niin täällä on... Onko nää influence-kylttiä? Influence-boardia ja sitten on fast travel-boardia. Ja ties mitä boardia. Me saatiin ilmeisesti eskortti nyt niin, että eskortti on siellä valmiina. Got that Ford Escort for you. Kyllä. Mutta attitude. Eskorttia jännitetään seuraavaan jaksoon. Nyt joka tapauksessa meikäläinen kiittää ja kuittaa ja ottaa ja lähtee tästä tekemään jotain hauskaa. Ehkä menee vähän miettimään, että josko tämän ratin heittäisi vaikka menemään tai jotain muuta vastaavaa. Mutta kiitoksia, I'm out, moi!